Solissa työskentelee Suomessa yli 10 000 työntekijää, mikä tarkoittaa, että työvaatteita kuluu huomattava määrä. Siksi on hienoa päästä kertomaan, että olemme toteuttaneet Suomen toistaiseksi suurimman suljetun kierron poistotekstiileistä. Näistä poistotekstiileistä saaduista kuiduista valmistettiin noin 20 000 erilaista käyttötuotetta. Pilottiprojekti on ollut valtavan opettavainen matka, joka on korostanut yhteistyön merkitystä. Lämmin kiitos kaikille yhteistyökumppaneillemme. Yhdessä olemme ottaneet merkittävän askeleen kohti kestävämpää tulevaisuutta. Ja tässä on yksi tuote siitä retkialusta, meidän työvaatteista, kestävää kehitystä, kiertotaloutta ja vastuullisuutta.